Punoin tänä vuonna ainutlaatuisen seppeleen, en kukista ja yrteistä, vaan verkkokursseista ja sisällöistä, jotka tuovat iloa, itsevarmuutta ja merkitystä elämään. Juhannuksen jälkeen alkaa vuoden tajanomainen puoliväli. Kesäpäivän seisauksen aikaan pysähdymme ja katsomme eteenpäin. Vielä on puoli vuotta aikaa toteuttaa unelmia ennen uutta vuotta. Siksi minä punoin toiveiden seppeleen täynnä mahdollisuuksia, jossa jokainen kukka on askel kohti kauneutta, tasapainoa ja oma onnellista elämää. Tämä seppele koostuu valmennuksesta, kirjoista, maratoneista ja kohtaamisista, jotka auttavat löytämään aidon itsensä. Aitoimagon alkukartoitus. Aitoimagon SWOT-analyysi. Imagokompassi. Naisten Telegram-maraton. Imagokompassin moottori. Viehätysvoiman salat. Sanallisen vetovoiman salaisuudet. Sanaton totuus sinusta. Onnen taito. Ulkoisen ja sisäisen imagon tasapaino. Haluatko tehdä toiveen ja päästä oman seppeleesi maailmaan? Valitse tuotteet, jotka puhuttelevat sinua ja anna ihmeen tapahtua. Aika toivoa, aika toimia, aika loistaa.